Minkälaista dynamiikkaa sä itse tuot taloon? No mä oon aika hiljainen ja uvio. Luuletko sä, että niistä jää sun eli-ikäisiä ystäviä myös tämän ohjelman jälkeen? Joo, me just eilen puhuttiin, että kyllä me halutaan pitää yhteyttä aina. Ja että ne kaverit, mitä meillä on himassa, että onko ne oikeasti oikeita kavereita, kun me just puhuttiin kunnon tommosia syvällisiä juttuja. Ei vaan se on se juttu siinä, se on niinku deep inside. Vaikka se on se vaate, niin kuitenkin se on se connection. Mä en tiedä. No sit mulla on poika kotona. Eli se on se sun kaikista rakkain ja ihanin ja kuulee ja hyvännäköisin mies? Joo, just ne kaikki. Onko tummat vai vaaleat miehet enemmän in, vai onko sille ihan sama? Mulla on aivan sama. En mä kyllä hirveästi vaaleista tykkää. Niinku semmonen albino. Semmonen ninnu-esikuva. Et mä oon vaan... Onko se esikuva? On esikuva. Förblind.